Lise, oh my god, kato mun secondary humbug. Mä en voi olla tyytyväisempi. Tosin mä yhä pelottaa enää irta liitoksista saman tien, kun mä oon jyrsiä tai sytkeitä, kuten pihviä TMS. Aina kun mä tuon esille mun halun alterata mun ulkonäköä, ihmiset on silleen, voi ei, älä tee mitään sun nenälle, se on just hyvä tollasena, se on niin special, oikein tollanen ylväs aatelisnenä. Ja mä oon silleen, mikä vittu edes on aatelisnenä? Anna mä googletan sen nopeesti. Aatelisnenä. Hei! Täällä on vittu kuvia pinoista! Tää on yhtä törkeä, mitä läpinäkyvää. Koska toi jos joku on solvaus verhoituna kehuksi. Sille vittu kiitti. Mä näytän apinoit ja tuksuut samaan aikaan. Tää on kuva Johanna Tukiaisesta. I'm not kidding. Onks Johanna Tukiainen yhä elossa? Jos ei, niin rest in peace. Yleensä se on niin, että jengi näkee itsensä rumempana, mitä he todellisuudessa on. Mut mun kohdallahan se on täysin päinvastoin, koska mähän on kuvitelovani hot as fuck bitch! Verrattuna siihen, jos toi on sen nenän muoto, jonka sä oot nähnyt mun kuonon tilaa kaiken tän ajan. Mä oon sitä mieltä, että jokainen ansaitsi sen nenäleikkauksen tässä elämässä. Ja tää vaan minä nivomassa yhteen omani. Mä näytän binokkiot. Mä oon kompulsiivinen valehtelija. Joten sivuilla jotain tekemistä asian kanssa. Mun Instagram-kuvat. Ne on yksi isoimmista valheista, jonka mä julkisesti esittänyt. Vittu, mun nenästä on poistettu puolet joka postauksessa. Mä tiedostan jo nyt, kuinka mä tuun kylpemään tämän videon ulostulon myötä. Sä nähtit paremmat ennen kommenteis, mut se on mun naama. Mä päätän itse, mitä sille tehdään, ja mun nenä, siitä tulee vitun upee. Mä oon halunnut nenäleikkaukseen, mistä 19-vuotias lähtien. Ja mä oon yrittänytkin, mut joka kerta, kun mä oon löytänyt itteni plastikakirurgin konsultaatiosta, mä oon jännistynä perääntynyt. Musta tuntuu, että mä oon vaan turhan nuori ja clueless ymmärtämään plastikakirurgian eksessiivisyyttä. Ja joka kerta, kun kirurgi kertoo mulle dirty details siitä, mitä leikkauksessa olisi meneillään, se syvä järkytti mua. Ja mä kävin ulos siitä tilanteesta silmin nähden kuvottuneena. Mun niin näin 25-vuotiaana, musta tuntuu, että mä oon valmis. Mä en tullut Istanbulin asti vaan potkii renkaita. Totuus on se, että kun mulla tehtiin näitä hampaitki, ennen kuin me aloitettiin yhtään mitään, mut kysyttiin, Joni, oot sä sata varma tästä? Ja siinä mä istuin. Päästään ulos mun suusta pelkästään jäisen. Joo. Sellainen yhden sanan vastaus, joka kirjaimellisesti kuulosti siltä, kun mä olisin just vetänyt täyden hitin jostain koton tehtyä Gatorbongista. Ja sen jälkeen ne pahoinpiteli mun suun. Mun nää tuokset jo pelkästään vakuuttaa mut siitä, että pienempää mukavuus. Se tulee olemaan sen arvosta. Siellä kato mua, kato mun hampaita! I look expensive! Mikä tekee tästä tilanteesta erittäin epäreilua on se, että kaikilla mun perheessä, kaikilla mun sukulaisilla on niin söpöt pikku nenät. Ja sit on minä. Jumbo nenä. Mun sisko, se on onnekas, etten mä syönyt sitä kohdussa. Koska sehän mä tuli ja imas kaikki käyttökelpoiset ulkonäkögeenit meidän äitistä ja imas ne itteensä. Ja mitä mulle jätettiin jäljelle, oli ne perkujat ja geenit. Ja mä tankkasin ne. Anna, mä annan sulle full frontal mun nenästä. Se näyttää täältä sivusta. Mulla ei oo mitään kyömyä tai muita sellaisia niinku rusto imperfections. Se on vaan siellä niinku kookas kaikin puolin. Mitä nyt? Aikaan saada voi 100% suomi-instasti geneillä. Varmaan eniten kysytty kysymys muut viime päivin on ollut, että pelottaaks mua. Ja kyllä mulla on pelkotiloi. Esimerkiksi, mitä Syyria päättääkin yhtäkkiä nostaa pommit viuhen Istanbulin ilmatilaan, just kun mä oon anestesian alla? Bashar al-Assad, hyu! Mä kävin äsken verikokeessa, myös äsken repäsin sen mun lappusen irti. Me ei päässyt kuvaamaan siellä sairaalaa oikein mitään. Me oli kamera messissä. Mä olin Erik jo kirmästi niinku valmistautunut siihen, niinku, okei, kuvataan kaikki, kuvataan x-ray, kuvataan verikokeet kaikki. Mut sit joka kerta, kun se henkilö tuli hakemaan, mut se oli vaan se only one person. Se on ihan ymmärrettävää. Tää on kumminkin noin rajoitukset, ei halunnut riskeerata mitään. Niin hoidin yksin tämän. Se on joku tämmönen saksalainen tyttö, kuka kanssa oli tuossa niinku rhinoplastiin. Me ei kommunikoitu mitään. Se ei ostanut englantia lainkaan. Se puhuu vaan saksaa. I tried. Saksalaiset puhuu ihan super, ääkuvaa mokvälillä. Todella huonoa englantia. Mä jopa yritin, mä olisin, hi, you going for rhinoplasty? Se vaan katto mua. Saksalaiset ei puhu yhtään englantia. Se vaan katto mua vähän se, who disgusting. Mä vaan se, oh. No sun on isompi nenä kuin mulla. Mä en päässyt tänään vielä tapaamaan Mirsaa, joka on mun kirurgi. En tavannut Mirsaa vielä tänään, mutta huomenna meillä on konsultaatio, huomenna meillä on ihan vitun kaikki. Me maksettiin se jo niin kuin nyt tänään, se kirjaimessa oli mulle silleen, niin että oot sä varma, että sä oot maksaa sen tänään, että huomenna olisi mahdollisuus, jos sä et vielä niin kuin tykkää mistään, niin sä voit vielä aina peruu, niin Henry kirjaimessa vaan tuli siihen päälle, he's gonna have the rhinoplasty, okay? Siis
Siis toi ääni traumatisoi mua. Mä just had a giggle and a geese mun vanhoille hampaille. Se on jännä, miten nopea näihin tottuu. Sillä niinku, että... Oh, cute. Mä katsottiin äsken mun vanhoja niinku ennen kuvia. It looks fucking horrible. Tää on paskapekare pöydällä, joka tarjoaa niin nätisti meille toi. Ja koiran oksennus. We love that. Me ollaan Miamissa. Mä en tiedä kerroiks mä, että me tultiin Miamiin. Mut siis tuo on Manhattan. Kim Petras tulee tänne meidän kanssa myös. Mä en oo ikin syönyt hummusta. Ja sanoit, että sä tykkää hummuksesta. No mä oon se päättänyt etukäteen, että mä en tykkää hummuksesta. Aa, tää on siis tällään juttu taas. Siis tää on tosi hyvä. Mä kerran päätin, en mä tykkää herneistä. Ja sit mä päätin kuitenkin syödä sellasen. Mä instantly oksensin. Raat herneet on vitun pahoi. Mut hernekeitto sinapin kanssa on hyvä. Okei, okay, makutessissa hennyn herkku hummus. Me jossain kuvatta on tehty. Mistä? Sitä ei jostain pavuista. Pavuista? Ja mä vihaan pavuja. Joten silleen love that for me. Toi on oliivia. Pyreltettyä oliivia. Tää on vitun hyvää. Näyttähän mämmiltä. Entä jos possu syö kaiken hummuksen pöydästä? Itseasiassa possu on tässä. Kovin ikävä juttu. Söit kaiken mun pähkinävoiteen, minkä mä olisin halunnut. Mulla ei jätetty mitään. Siis mä selasin mun Snapchattiin hetken aikaa, ne aivan tyhjennettynä lautassa. Mä näännyn täällä. Ei arvo näitten kahden kanssa. Sun lautasta sen kuin sika. Siinä on yksi pien keltainen läiskä. Mun kurihetki on vittu syöty. Otetaanko mun solidaarisuus syystä, että sä saat sen? No onhan se nyt sopiva odottaa, että kaikki on ruoka pöydässä. Kukaan ei huomioita mua, vaikka mua on huomen tärkeä operaatio. Ha? Ne kui mun toiveen. Mä oon kuninkaan. Thank you. Sä oot kuvannut sitä, kun sä nostit sen kuvin sit paljon. No mä oon pahoa, niin mä en oo mikään vitun action figure. Mä en aina häpity osu kaikkea. Mä en oo James Bond. Tässä on mun ateria nam nam nam. Miks Junin ateria näyttää tosi hyvältä? Niin näyttää. Mä tiesin jo valmiiksi, että toi näyttää hyvältä. Mut jos toi on jotain vitun pähkinämakusta paskaa, mä I'm gonna have a fit. Okei, nyt on testissä turkilainen perinneruoke. Chicken bellet, niin kuin on. Yes. Mä oot niin vitun offensive, Joni, että mä en vitun pääse yli enkä ympäri tästä. Hyvä, haluaisin maistaa. Hyvä. Mitähän toi valkoinen on? Mä en oikein tunnista sitä. En taju. Musta tuntuu, että se on jotain kananmunasörsseliä. Se mennään. Onks se joku hyönteisen karkotin, mikä tulee tuohon? Onko se tullaan pyrsikin? Mut lamput karkottaa hyönteisiin myös semmoset tietynlaiset. Oot sä ikinä silleen päivääkään, että sä et mieti hyönteisiä hyökkäystä sun ruokaehteen? No ei Suomessa tarvi miettiä, mä näin Suomessa on lunta. Nyt on itsenäisyyspäivä. Niin, onks me mitään sanomaa sen hyväks? Sotaveteraanit, you go girl. Mun pappa taisteli meidän maan vuoksi ja sen tuos olen minä. Mut oikeesti cancelataan teidän lisäksi tän reissun jälkeen. Silleen oh my fucking god. Siis mä oon yrittänyt kaikkeni täällä vaan opettaa itteni kulttuurillisesti. Kaikki mitä mä sanon on mukaan rasistista. Mä kysyin miksi tää on kolme Disneylandia. Ja Henny suuttuu. Siis Henny failed to mention että tää on Disneyland. Ai mitä? I wanna go! Se juu ikään Disneyland, you dumbass. Tos on Kuutakutrin torni. Tuo tarjoilija niinku kirjaimellisesti kattoo tossa pitkin nenän varten. Niin kattoo, kun Joni vitun pelleillä. Tää on haaparavintoa, mä saan käyttäytyä mitä mä haluun. Haluatko sä maistaa mun paskareika hetkiä? Tässä on mun sviitti ja mun näkymät. Tää, siis mä en tykkää tässä arvossa niin paljon, mutta kyllä siitä edes pakko nyt niin vähän millittää. Ihanaa ja vähän slummissa. Just need to ask a few questions regarding your health. Oh, okay. So she can make notes. Any previous surgery? With anesthesia? Yes, no. General anesthesia. I had my wrist broken as a kid, like very young. Yeah, very young. Any health problem or chronic disease? No. Any daily medications? I do use testosterone. Okay. Weirdly. Hemoglobin and other kind of medications? No. Do you have any kind of allergy for anything? No. Not for that food? I'm aware. No. Do you have any problem with any kind of food? No. Okay. Have the rest? That's all. We will come back to you. Why? On the turn back. Yes. You have your teeth done like 3-4 days ago. Yeah. So they have to be like very careful with them. It's the new one or the permanent one? All of them. It's permanent now, not temporary. No. Yeah, okay. We will just make a note again, so they can be careful when they will put the tube and take out. Okay. Yes. Thank you. Okay. See you. Thank you. No, niin pieni tämä huone, että mä en niinku kestä. Mikä kokoinen huone sulla oli? Tuossa oli siis hotellihuone ja kokoinen. Siinä oli olkkari ja kaikki.
No mut, oliks sulla slummiota seurata? I don't think so. Siis sanoit sä slummiota seurata? Seuraavaksi oli mun konsultaation vuoro. Mä joudun riisua mun lätsäriseksi ajaksi, joten bear with me. Mirsa tarkisti mun septumin, rustan ja sieraimet, jonka jälkeen me läpikäytiin mun odotukset leikkauksesta. Mä en tuntenut lainkaan alan jargonia, joten hän otti ohjat käsiin ja selitti täydellisesti, mitä mä toivoisin tuolta operaatiolta. Me toivottiin pientä femmeä, mut yhä poikamaista nenää, jos sais sellainen pien hyppyri. Mua piti vähän palautella maan pinnalle mun odotusten kanssa, koska se olisi tuottanut mulle hengitysongelmia ja komplikaatioriskejä tulevaisuudessa. Lopulta me kaikki kuitenkin päästiin yhteisymmärrykseen sen kanssa, millaisia muutoksia me tullaan saavuttamaan täältä leikkaukselta. Ei ole ehkä vielä luuttukaan. Mistä? Sä sanoit, että mä saan pitää mun Calvin Klein nailipatteet läpi leikkaukseen. Mä pitää mun lukee nää! Onks tää myssy? Hei! Hei! Me ei vaihtamaan nyt äläkään mussuta! Do you love them? Tama. How do you say thank you in Turkey? Teşekkür ederim. Oh, that's way too hard. I can't say that. Thank you. Teşekkürler. Oh no, I'm not gonna say that. Mä en ole mun tyttöily fantasia ja saa kade lutka. Ai mistä? Mä oon kuule in full tyttöily täällä. Mitä mä tekeen sua? Testää veritulppien muodostumista jalkoihin. Mietin, kun mun tulisi veritulppaa, mä menettäisin mun jalan. Se olisi ihanaa nähdä sut vähän. Jalat on mun asset. Sieltä mun kullinen. Tää mikä OnlyFans. I look sexy as hell and you know it. Naurattaako tää sun ihana bitchy altitude on ihan vitun gone, kun sä tulet siellä leikkauksesta. Tai sit ovea kuuluu. Slay house down, vzzz, kun me tullaan ja vaan sen, ei vittu, se on taas sulle. Muistakaa, et lääkärin määräs, mä saan jalkahieroina. Katsotaan nää tiukat kuin poju pillu. 16 vuotiaa reikää kuin nussis. Kengät eteissä, kun ootte mun huonissa. Niin siis ne on sun omat kengät. No sukka tietty ihan pohjoisosta. Vai miten noin kuuluu edes tulla? Siis kuhan on vaan päällä. Miettii, että sulla saattaa ruveta stondaamaan kesken anesteessa. Ja sit anus tulee sinne, hän tuu ratsastaa kuuluja, mä oon siellä. Mä herään täältä ja Henny on hajareisin mun hyvä pojo kahvakuulan kanssa pudottaa sinne nahe. Wake up, bitch! Vitu kiva sit herätä. Eka asia, mitä mä näen, kun mä tajun olevan elossa, on toi pitun slummi. Musta tuntuu, että mä alkaa jännittää siinä kohtaa, kun ne lähtee käräämään tonne operaatiohuoneeseen. Ja mä niinku erkaannun teissä. Ja mä oon ollut yksin turkkilaisten armoilla. Kukaan niistä saa paskaa vittuakaan englantia. Jos mä herään mullakin Suomesta, ottaisin, että Joni, sä oot ollut 3 vuotta. Se voisi siis olla teoriassa mahdollista. Sä voisit saada jonkun tommosen veritulpan ja saada jonkun aina kuolioon. No se ei ole tässä sitten naamaa sillä väliin. Että taidetta. Sä olet vanhana miehenä, jolla on pikkutytön nenä. Mä haluan, et sipu. Mä haluan, et sipu. Joni. Mikä takia sulla on perukki mukana? Kato sinne! Joni, miksi tämä on mukana täällä? Minkä takia sulla on perukki mukana täällä? Sun ei pitänyt tietää siitä. Selityksiä olen vailla. Miksi? Mä tein jotain Instagram-kuvia. Milloin? Leikkauksen jälkeen. Mä vietän takas hotelliin. Etkä vie!
Mä sanon mun syytin, kun se on mun pehmolelu vähän niinku mitä minä lähden. Pehmolelu! Miten näistä lähellä mun sydäntä, mä muistan sitä poliittista pohjois-koreaalaista vankia, kun ne hiukset mä luovutti. Ja mä halusin not in Belgia, kun mä oon valmis. Tässä syödä varmaan 3 eriä. Tää on paljon hyvä luunsoja, jos katso nyt. Mä musta otetaan näyttäjällä, kun sä kärsit. Mä sanoin, I would like to have the omelette right fucking now, Dr. Mr. Firat. Muistakaa, että viimeinen asia, mitä mä söin, oi brownie. Voi vittu brownie. Mä en kyllä mistään muusta puhunut. Mä kyllä ehkä havaisin sellaisen, kun pääsin takas hotellille. No me voidaan hakea sellaista. Vähän ehkä brownie. Sitten jos ne yhtään alkoi naamaa, mä olisin, oh, I'm feeling lightheaded, I'm in a recovery. Oh, will you rub my feet, sir? Yes. Muistaa olla onko mä sinusta yhä kasvaa. Onko nyt lämmin olemassa? Mä olen niin kuin kuivin. Toisaalta lämmin. Katsotaan mun yömyssä, kun mä herään. Sulla on jääpalat maailmassa. Jännittää. Mä olen sinua. Sinua. Mä ollaan Joni hakemassa täällä sua sitten, kun sä tuut. Siis mä saan ruokaa. No niin, me jäädään tähän Joni. Tsemppiä. Tsemppiä. Joni. Joni. Vai vai. Hei. Nähdään kohta. Tsemppiä leikkaukseen. Girl! Miten menee? Sä näytät raffilta. Joi, goodbye! Miten menee? Sulla kui vähän sikataan. Mikä olo? Väsyneen. Onko kaikki ok? Ei tätä minnekään? On, siis ne vissi, mutta ne veivät sinne huoneeseen. Se on se heräämme. Ja mä näin sehän sikan leikeltä huoriin. Ja mä olin siellä, is this gonna be me? Yes. Oota, kun sä näet itses. And they were like, let's just leave. I was like, fuck you. I'm gonna be awake the whole time, you bitch. And they was like, lights out, and I woke up. Ja mä ajattelin siellä niin kuin, oh, et me ollaan vielä aloitettu. Sitten mä tuun sen. Onhan kaikki hyvin. Hyvä. Sä näytät siltä, että sun yli on ajettu siis rekalla. Sun nenä osoittaa kohti aurinkoa. Mä päätän, että heijastuksesta. Haluatko peiliä? Ehkä vielä. Hello. Siis tosi hyvältä. Siis tossa tulee niin söpö, että mä lennän seinän läpi. 140/78 ja pulssi on 86. Pulssi on sama kuin lähtiessä. Alapaine ja yläpaine on pikkusen matalammat molemmat. Ja happisaturaation kanssa alkaa 97. Jaa, anna mennä. Hei, oma huoras. Mä oon jaloista. Against the odds, bitch. Mä oon sitä vielä. Ne hommat ja transit. Ne pitäisi dehumanisoida eläinten tasolle. Ja kun sä ajat Hawaiiin, se on se, oh well, tapoi hittarin. Heität sen kanonojaan niin kuin eläimen. Ja silleen, sä oot syytä keitä siinä. Se on se, mitä me vaan. Hetken päästä mä olin tokenemaan anestesiasta ja me vietettiin loppuilta tosi rauhallisissa merkeissä katsoen turkkilaisia animaatioita ja rentoutuen. Mirsa tuli vielä varmistamaan, että mua on kaikki hyvin ja kertoi, että leikkaus meni just niin kuin piti. Yeah, I think you would like it. Mua vähän turhautti, koska mua pissatti, mut mä en saanut mennä vielä yksin vessaan. Ja mulla on ujo pissa. Henny ja Eeriko sitä mieltä, että hoitajan tulisi olla paikalla tällaisen toimituksen ajan. Ja tämän takia mä en ikinä oikeesti käynyt, kun mun piti käydä. Sen hoitajan läsnäolo vaan tuotti mulle sellaisen henkisen lukon. Henny lähti takaisin hotellille nukkumaan, koska mun seuraksi jäädä vaan yksi henkilö koko yöksi. Mä olin super iloinen Hennyn lähdestä, koska se meinasi sitä, että kukaan enää kyttää mua, ja mä saan rikkoa sääntöjä. Okei, nyt lähti vittu vaan verran kusella. Saman tien. Mä haluaisin hoitaa täältä. Ottiks sä sulta noin letkut pois? Joo. Noni, sit sinun enää pidä. Mä arvostan Hennyn tukea. Mut mun täytyy vittu päästä kuselle. I have my weave on. Let's see, että me näytetään hetkellä. Henny sanoi, että musta selvät tulee vaikka radikaalimmat yli huomenna, koska mä nyt jo sillä alan keräämään mustelmia. Mut mä oon aina ollut vähän sellainen, niin kun mä vuoden paljon verta ja muuta ei helposti kaikki bruises, niin tota.
how you're feeling? Ei koko ajan palkkaa sitä tulipäällä, että mä sais tukaa. Ja siis tää on joku vittu farkki tossa vieressä. Mä heräsin kuulla, että täällä on se vittu kukkahuuto tuolla vielä. Keskellä saatana kaupunki kukkahuuto. Se on kuten fuck. Farm animal. Mä nyt tiedän, onko se on varsinainen maatila. Siellä on myös koiri. Ja se on se koko ajan vittu huono panna. How rude. Tää kanapura olisi kyllä ehkä tärkeä, että syödä sit itseasiassa vähän proteiini, että mä menen tämän lihasmassaan. Mä syön aamupalaa, joten paskas kananmunaa varmaan se kukan muni mä oon vittu saikaan. Mä pääsin tänään hotellille, mikä on kivaa, koska mä saan nukkua ihan kaikessa rauhassa. Mä olin jodeliin, se ei ollut kovin kivoa mulle. Se vaan toivottu jotain post-surgery infections. Sorry to disappoint you, mä oon thriving täällä. Ja mun edes toi vittu hieno. Ja mulla voi hieno kaakkihampaat. Ihaa! Mun aivastukset on ollut jotain aivan vittu naurattavaa paskaa, siis ne istu se osa, se on tällainen. Ja sit se on niinku ohi. Mä oon iloinen, et se ei tuu ulos, koska musta tuntuu, että jos mä aivastan sen mun nenä lentäis vaan seinään. Nyt mä syön jotain kuivan leivän. Siis näissä oliveissa on saatana kivet sisällä. Halvinta paskaa, mitä rahalla saa. Oh my god, tulee aivastus. Oh, se on ulos. Mitä vittua? Ensimmäinen onnistunut aivastus since surgery. Oh. I feel like a queen. Mä pääsin tuossa taksista yrätäkäs hotellille. Musta tuntuu vähän huono nukkuu. Vähän kauhea olo. No, voi voisit tuijottaa vaan koko aika. Eikä olisi ennen nähnyt rikassa länsimaalasta. Sun silmät punottaa siihen malliin, että varmaan katsoisit, että mikä rabias sulla oikein on. Hello. How was the surgery? Hi, it was fine. I can't, I'm going to bring you sugar. Thank you. Oh, thank you so much. It's gonna make you better energy with the sugars. Thank you so much. Mä sain karkkia jotain hotellityypiltä. Henry tulee tänä vuosi päivällä. Henry on tämän hetken näkemässä Jessiltä. Jessi on myös tänne leikkaus, mutta tää tuli Jessin kolmannes leikkaus, joten no sweat, I think. Saisinkohan mä mennä kylpyyn jossain kohtaa? Saatkohan ne saa tippaa päätä sinne. Saatko mennä kylpyä, vaikka sä oot tiedä, jos haluat olla niin kuin kriteerillä? No ehkä heti. Vittu, jos mitä täältä toikaisi kuin 3 kuukauden ajan tapaan itselleen. Sulla voitais kertoa tehdä näin paljon tänne eteen. Mä mikä tuossa. Kun on limonuoli äsken. Mä keskityn kyllä kuolla. Miks tossa peilissä on tommonen kauhean roiske? Musta tuntuu, et Henna on tukenut seison nenän siihen. Voit sä avata tää mun? Joo. Toi on kyllä mun jälki. Toi on sitä nenäsuudetta. Queen. Noni. Queen Supreme. Minä. Katsos mä katsotaan, että jos nenäsuudetta oikein. Ettei Henna sit huuda voi jos se, et sä oot täysin päin vittua. Mä haluaisin nyt länkyttää ihan kaikesta. Henna on ollut väärässä kaikesta tähän mennessä. Mä oon yhdestä mieltä, että hampaa toi pahimmat kuin nenä. Mä oon yhdestä mieltä. Mä seison se mieltä miten takana. Tää on Lassen leikki verrattuna siihen, että sä oot 4 tuntia suu auki. Voi saada tuossa etes kyrpää vaan vittu jotain satanan sahaa suuhus. Henna mua pelottaa. Otsaan. Se on tukateinen paska. It'll never look like me. Mä haluan tältä. Sä näytät seuraavat 6 kuukautta tuolta. Eikö näytä? Mä haluan näin koko aikaa. No sinne varoitettiin, että sun pitää vähän kärsiä tämän operaation toki. Kärsiä? Kahvin tuu menettää mun hengityskyky, mutta en mä halu istua näin. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Miten Jessi voi? Jessi voi hyvin. Miten tää voidaan? No minä tiedän. Sä oot todella turvaksissa. Mä näytän Joni tänne sun paikalle sänkyyn. Miks? Seks, koska mä laitan sun naamalle nyt jäädä vähän pidemmät aikaa. Let's go. Ihana, että Joni, säkin pääset nauttimaan annoksen, oikein ainoa annoksen leikkaus galuria. Voi sä, että mä oon vahvemmin turvannut kuin sinä, ei ole voita. Kaikessa pitää aina kilpailla. Mitähän siellä marisit? Kuinka sun elämä on rankempaa kuin mun vai? Kyllä. No, pitäisikö sun vaikka transitioitua? Ei tuu kesä. Sun tehdään näin. Pyörittää ja sit vaan niinku... Joo. Loppuu se valitus. Noin.
Excellent. Sitten me pannaan tolle. Onko sulla aikuisen oikeasti siis puuteri ja puuteri suti sun sängyn vieressä? No. Minkä takia sain kysyä? En ole nyt käyttä. Ai etkö? Ootko he varma, että et halua vähän puuteria nyt? Ihan uskomattoman näköistä tuohon. Alkoi vielä niin huonosti, hennon kuorsas koko yön. Piti käydä hakee korvatuumaa, mä en tiedä missä ne on. Piti ite nousta yössä, käydä jälkeen matkalla kuvanastamassa. Ja mä tulin takas sänkyyn. Mä en halua turkaa jalla hieman se auttaa. Mä otin thirst trappilla. Oottako mä näyttää kuin still, still your man, bitch. Mä skämmään niin mun perukin kanssa. Se on vasikoit lettuja takkeja. Tässä tuon voi juotua vitu huolella. Jos sä haluat tietää millaisista tunnelmista mun päivä eteni, niin tässä on sulle klippi siitä. Mä vietin koko päivän oikeastaan vaan istuen hiljaa tuijottaen seinää. Sitä luulisi, että tollaisessa tilanteessa haluaisi päästä vaan käsiksi jokaiseen mahdolliseen viihdevälineeseen. Mut mä kiinnostin enemmän se yksi spotti seinässä, mitä puhelimen selaus, joten se on se, mitä mä tein loppupäivän. Musta tuntuu, että niillä hevosen annoslääkkeillä oli jotain tekemistä asian kanssa. Seuraavan päivän mut poistettiin tuubit mun nokasta. No niin, nyt lähtee Jonilta tamponit nenästä. Aho, vale vittu, hurraa. Se Joni sit vähän tuntuu ikävä, kun halus käden. Ehkä joo. Joo. Okei. Okay. This side up. Se tuli helposti. Kyllä. Ei lupaa. Mirsa Rynnin jälkeen leikkauksen sanomaan mulle vikat heipat, koska me päädyttiinkin poistua Istanbulista ennen suositeltua viikkoa, joka olisi hyvä viettää maassa leikkauksen jälkeen. Turvatus, josta mä kärsin, ei ollut mikään perusturvatus, ja mulle kerrottiinkin, että testosteronipistokset voi olla syypänä siihen, koska testosteroni paksuntaa verta. Mun olisi tullut lopettaa hormonihoidot kuukausi ennen leikkausta, mutta arvaa, kuka piikitti itseä viikko ennen reissun lähtöä. Me nähtiin myös mun ennen ja instantly leikkauksen jälkeen kuvat. Mä en tiedä kaipaaks tää disclaimeri, mut tiedä, et mä oon knocked out cold näissä kuvissa. Nää kuvat on siis otettu, kun mä oon nukutettuna. Okei, tuntuu hassu tehdä tää ton aiheessa erotika räjähyksen jälkeen, mut mä en oikeesti voi kiittää tarpeeksi mun ystäviä, jotka tuki mua läpi tän reissun. Kiitos Henny, joka teit tän mun kanssa ja kuuntelit mun narinaa from day one. Etkä menettänyt sun järkeäs mun kanssa. Ja jos menetit, niin sä peitit sen hyvin, joten mä oon siitä myös kiitollinen. Miks sulla on keppi sun edessä? Mitä sä teet? Kiitos Erik, sä pidit mua kädestä kiinni joka yö ja otit omaishoitajan roolin siinä aikana, kun mä en nähnyt eteeni turvotukselta. Te kaksi teitte tästä reissusta niin paljon helpomman mulle. Te piditte huolen, että mulla on kaikki hoidettuna ihan taksikyydestä lähtien apteekissa mun tarpeiden perässä ravaamiseen. Ilman teitä mä en todennäköisesti olisi uskaltanut lähteä toiseen päähän Eurooppaa ja tehdä kaikkea tätä. Mä oon tosi hyvässä paikassa mun elämässä tällä hetkellä, ja mä en malta odottaa, mitä tulevaisuus tuo mulle ja meille yhdessä.